Torstaina ihmiset ympäri maailman heräsivät synkkään aamuun, kun Venäjä hyökkäsi Itä-Euroopassa sijaitsevaan Ukrainaan. Käymme tällä videolla läpi, mitä tilanteesta tiedetään tällä hetkellä, ja vastaamme muutamaan teidän lähettämään kysymykseen. Venäjän presidentti Vladimir Putin piti torstaina televisiopuheen, jossa hän ilmoitti aloittavansa erityiset sotilastoimet Ukrainassa. Pian puheen jälkeen Ukrainassa uutisoitiin useista räjähdyksistä ympäri maata. Venäjän joukot ovat tulleet rajan yli maahan ja Ukrainan armeija on puolustanut maataan Venäjää vastaan. Suomen tasavallan presidentti Sauli Niinistö sanoo, ettei Suomi ole tällä hetkellä vaarassa. Suomi myös tuomitsee jyrkästi Venäjän hyökkäyksen ja tukee Ukrainaa muiden maiden kanssa. Se on täysin normaalia. Tällaiset uutiset voivat aiheuttaa helposti ahdistavia tai pelottaviakin tunteita. Silloin niistä on tärkeää keskustella vanhemman, opettajan tai jonkun muun tutun aikuisen kanssa. Lasten ja nuorten auttavista puhelimista voi myös saada keskusteluapua. On myös hyvä muistaa, että joskus voi olla parempi keskittyä johonkin aivan muihin juttuihin, jos uutiset tuntuvat tällä hetkellä liian raskailta.